Niin tänään tietysti se husse. Ihan kylmiltä ja käyntiin laitettu husse, niin mä vähän lämmittelen tai lämmittelin, niin enää ei tarvi lämmittää. Tähän lähtee. Voi vitsi, tää lähtee husseks, mitähän täällä on tehty. Tää on ihan näppärä peli. Ei saa innostua liikaa hussesta, eli täytyy ottaa vähän vaisumpi reaktio. Tähän lähtee ihan hyvin. Kyllä opikko lähtee vielä paremmin, mutta siis tää on yllättävän toimiva husse. Kyllä mä oon silti Aprilia ja Chromin rakastaja, vaikka tää hyvä onkin, että... Tää on kyllä hauska peli. Mitä tekniikkaa tässä on? Se on SM-kone. Se on vaan hyvin rakennettu. Siinä tuntuu olevan ihan hyvin tenkua.